Jeppistä. Nyt olisi taas tämmönen kesään liittyvä ongelma. Tämä pirkule ei viime kesänäkään toiminut. Painekatkaisin ei katkassu, kun tuli olevinnaan 3 paaria. Ja lähti käyntiin heti, kun laski vähän vettä. Jossain potkasi tuntopainekytkintä. Eli toisin sanoen tässähän on tuo kumisukka puhki tuolta sisältä. Se pitää korjata, mutta hätäapuna meitä ja laittu tuota rämmätte uppopumpun tuonne järveen. Siihenkin pitäisi näitä vaimon nailonin sukkahousuja laittaa karkeen suodattimiksi päälle, kun muuten tullaan järvestä hiekko ja rosko mukaan. Aloitellaan projekti. Joo, ei tää meidän vesi niinku Suomen paskasinta oo. Aika kirkasta vettä tässä on. Tuonne jos kaislikon reunaan veisi, tekis pylyvää ja hakkois sinne sitten. Tuossa mennö vesiautomaatin imuputki, mutta sitä nyt ei tähän voi hyödyntää ollenkaan. Tuo pumppu pitäisi laittaa ja ottaa nuo sukkahausut poikke ja laittaa tuon vielä toiset housut. Tässä saapi tuohon paljon vettä. Ja se perjantaina kylpen. No niin. Nyt siinä on vähän sukkaa päällä. On tätä arkisukkaa ja sitten on vähän tämmöistä pikkumustaa tuhmempaa tuossa. Niin. Otetaan tuosta vielä säkki solomuun. Ei lähde kovassakaan myrskyssä sukat jalasta. Ui. Tälleen myös saattiin aika edukas karkee mökkisuorati aikaiseksi. Luikatet tähän järveen tuo seuraavaksi. Joo, tosiaan niin tämähän perkeleen matala tää meidän ranta, niin meiltä loppuu sähköjohto ja letku ennen kuin pääsi tarpeeksi kokkella täällä. Mihin asti pääsi? Näyttää pahasti siltä, että meiltä sähköjohto loppuu ennen kuin ollaan perillä.
nyt siitä tuli ihan tekijäsen näköinen. Tähän sähköpieleen ja kato, että räjähtääkö vai hörähtää. Eikö se tarkoitus ollut, että vettä tuli? No niin, sehän toimi. Sitten kun vaan lisää letkua ostamaan ja ajat täyttämään palikkaa. Jes. Laittakää tykkäyksiä ja kanavatilauksia, niin tehdään lisää näitä helvetin hölmöjä. Tee se itse miehen videoita. Palataan asiaan. Moro.